QET toivottaa teidät tervetulleiksi Euroopan yrityskulttuuria ja liiketoimintaa käsittelevän videokurssin esittelyyn. Eikö olisikin hienoa, henkilöstön vaihtuvuus, huono viestintä ja tyytymättömät asiakkaat jäisivät menneisyyteen. Jokainen aamu yrityksessänne alkaa aidolla luottamuksella, tiimihengellä ja motivaatiolla. Jotta laadun, etiikan ja läpinäkyvyyden kriteerit saadaan työntekijöiden ja johdon mieleen ja sydämeen, apunanne on QET:n kompassi. Arvot, laatu, etiikka ja läpinäkyvyys tekevät yrityksistä menestyviä ja tuntuvasti houkuttelevia. Vuonna 2005 päätimme tämän oivalluksen pohjalta kehittää kaikille ymmärrettävän Best Practice-katalogin. Se toimii käytännönläheisenä kompassina menestyville yrityksille. Yrityskulttuuri ei ole ollut enää pitkään pelkkä nice to have työntekijöille, asiakkaille, liikekumppaneille ja yhteiskunnalle. QET Masterclassin avulla on erittäin taloudellisesti ja tehokkaasti mahdollista tunnistaa heikkoudet ja vahvuudet, viestiä niistä ja juurruttaa ne yritykseen. Ainutlaatuisen kokonaisvaltainen ja helposti ymmärrettävä. Houkutteleva yrityskulttuuri ei synny sattumalta. Se tarvitsee suuntaviivat ja kompassin päätöksille, jotka tehdään johdonmukaisesti ja läpinäkyvästi. Oli kyseessä pienyritys, konserni tai työnantajaliitto, QET Masterclass inspiroi kaikkia kohderyhmiä ja tarjoaa ehdotuksia käytännön toteutukseen. Varaa nyt osoitteessa qetmasterclass.com. Tässä lyhyt katsaus 60-osaisen videokurssin QET Masterclass-sisältöön. Se on kurssi henkilökohtaisiin taitoihin, itsetutkiskeluun sekä koulutusten toteuttamiseen yrityksissä tai akatemioissa. Kriteereihin liittyviä 60 mikrokurssia tarjotaan tekoälyavusteisesti QET:n perustajan Ralphin ja valmentaja Stefanin tuella 40 kielellä. Jokaiseen oppituntiin kuuluu työskentelymateriaali. Ihmiset antavat parhaansa siellä, missä he tuntevat olonsa turvalliseksi, tulevat kuulluiksi ja missä arvot ovat enemmän kuin sanoja verkkosivulla tai ohjeistuksessa, maailmanlaajuisesti. Juuri sitä varten tämä kansainvälinen kurssi on. Interdisciplinäärisen kulttuurin puolesta, joka ottaa kaikki mukaan ja josta sinä ja tiimisi voitte olla ylpeitä joka päivä. Videokurssimme edistää itsenäistä ajattelua ja toimintaa kokonaiskuvan avulla. Ota meihin yhteyttä sähköpostiosoitteella masterclass@qet.d. Toivotamme sinulle good skills, good energy.